tempun, jonka jälkeen siihen tulee tutoriaali. Eli, eikä tässä näkyy, että tässä on 3 ihan originaal tällaista kuppia, peruskuppia, jotka me laitetaan näin tähän. Sitten laitetaan tää 1 näistä 3 pallosta tämän keskimmäisen kupin päälle ja laitetaan nämä muut kupit sen päälle. Nyt sinne on tullut se pallo. Voidaan taas tehdä. Laitetaan nämä 2 kuppia tämän kupin ja tämän pallon päälle. Sinne on tullut 2 palloa. Nyt viimeinen juttu. Taas sama toistetaan ja nyt siellä on 3 palloa. Ja kuten näette, nämä kaikki on vieläkin tyhjä. Okei, nyt mennään tutoriaaliin. Eli eka teillä pitää olla 4 tällaista karvapalloa ja 3 kuppia. Ja 1 karvapallosta pidätte koko ajan niin piilossa. Laittakaa sitä tänne käsipalmeraukseen niin piiloa tälleen vaikka. Ja ottakaa tästä nämä kupit näin käteen vaikka ja näyttäkää, että ne on tyhjät. Sitten kun te laitatte näin, nostatte tästä tämän 1 pallon. Eli kun te olette laittaneet nämä muut tähän. Nostatte tämän 1 pallon tästä tänne kuppiin näin. Näin. Että se tippuu sinne ja laitatte sen tähän maahan. Ilman että se tippuu tolleen. Noin vaikka. Ja sitten laitatte tämän pallon päälle. Täällähän on se 1 pallo. Se 4. pallo. Ja laitetaan noin. Tässä on tää pallo. Pidetään se tossa. Laitetaan tää päälle. Napsautetaan sormiin. Ja se on tullut tonne. Ja sama juttu toistetaan koko ajan. Ja niinku te huomasitte, että kato, kun me tehtiin näin, että kun tässä oli tää ja laitettiin noin siinä äsken alussa ja laitettiin nää päälle, nostetaan, laitetaan tää ylin kuppi tähän näin. Siellä ei ollut vielä palloa, mutta tässä keskimmäisessä on taas se pallo, mikä oli viimeksi tässä päällä. Ja laitetaan se tähän ja tohon. Ja tarkoittaa sitä, että tässä on taas 2 palloa. Ja laitetaan toi pallo tohon päälle. Taas napsuutetaan sormiin. Ja se on taas mennyt tonne. Nyt tässä ekassa kupissa ei taaskaan ole sitä palloa. Mutta tässä tokassa on, mutta sitä ei saa näyttää koskaan sille katsojalle. Nostakaa vaan ihan tavallisesti se noiden 2 pallon päälle. Laittakaa näin. Ja se on tullut tonne. Sen jälkeen te voitte laittaa nämä toiset pallot tähän sivuun. Ja kiinnitätte niinku katsoja huomioon. Katsotte vaikka sitä silmiä tai jotain tällaista. Jolloin te nostatte tämän pallon tänne niin tähän kupin viereen näin. Ja otatte nämä muut kupit ja tälleen näytte, että ne on tyhjät. Kiitos. Muistakaa kommentoida ja laikata. Pääki!